Kukaan ei Mut kun se ei oo sellout, se on faktaa. Ei tätä, ei tätä, ei tätä. Tättärä. We up. We up. No se nimimerkki lähti peräisin suolamyllystä, kun mä olin niin toxic joskus. Mun kaveri sanoi, että joo, että toi suolamylly, että ei toi sovi sille, että pitää olla joku ammattimaisempi. Se niinku keksi sen myltsin siitä suolamyllystä ja se on siinä. No se on tuonut mun elämään niinku matkoja ja muistoja. Hyviäkin ystäviä. Niin kokonaisen niinku periaatteessa uuden tavan elää. No pelaamisen lisäksi mä tykkään kyllä aika paljon katsoa animea. Se nyt on vähentynyt kyllä, kun ei enää mitään mitä katsoa, kun on katsottu aika moni läpi. Välillä vähän pelailla osuu. Miten sun CS-ura on ylipäätään saanut alkuunsa? Niinku ihan ensimmäistä. Mulla on varmaan jotain 2 mätäreitä mieleen. Ja on tullut rollailtua joskus junnuna aika paljonkin. Jos mätäri, niin se oli niinku, sitä mä pelasin varmaan joku 6000 tuntia. Ja niinku, sit mä lopetin CS:n kokonaan. Ja sen jälkeen yksi frendi, kenen kanssa mä olin pelannut, se ei noussut uudestaan pelaa. Se toi mut porukkoihin, jos mä pääsin aina niinku pelaa parempia parempien kanssa. Sit pääsin ekaan jengiin, mikä oli YMKA. Ja siitä se lähti. Mistä niinku semmonen kipinä sai alkuun sulla CS? Mulla oli työhommia, se työharjoittelu. Sitten pelasin Nyrkissä samaan aikaan niitä offeja ja präkkäsi. Ja aina piti 4.30 herää. Ja sit saattoi olla joskus ton 12 illalla vielä jotain ESEA-offeja. Kyllä mä siihen vaiheessa toisin, että joo, kyllä mun pitää niinku keskittyä CS ja mä haluan pelata mieluummin olla siellä sähköhommissa. Otetaan yksi videopätkä tästä, joka sopii oikein hyvin. Niin. Ei tätä, ei tätä, ei tätä. Haasta kaikki myllystä. Podi meni hevostele ton. Tää on Viko mu... Tapa vikaakin podi. Onpa pakko. Hei, ei hävitä trollata. On lupa trolla. Ei oo oikein piiloa. Älä ota. Piti toi jossain rekalla. Haasta musta. Missä? En näe sitä. Tää Sirvo! Älä haasta. Äijä! Se näkyy siinä! Mä en pysty ampua, kun tosta ei mene läpi äijät. Mut miksi pitää trollaa? Meidän pitää... Paustaa tää, niin mä en voi kuulottaa, kun jengi alkaa viiffaa, mä en pysty. Toitais olla meidän varmaan joku ensimmäisiä Hivi-playoffeja, mä en oo ihan varma. Nois on noin mikit päällä nois liveissä. Niin. Ja siinä sit tuli... Mä heitetty sitä perus trollijuttua, että mitä nyt lentää suun päältä, niin se tuli sitten lupa trollata ja jotenkin me se erää hävittiin, mentiin. Tuntuuko oudolta kuunnella meitä tossa klipissä? Ihan niinku sika-oudolta. Mä olin se, että ei toi niinku oo me. Ketä tossa niinku puhuu? Missä sä oot mielestäsi tällä hetkellä pelaajana ja mitä sä koet, että tarvis tapahtua, että siirryt niin sanotusti seuraavalle stepille sun uralla? Osalla tavalla niinku valmis ottaa sen seuraavan stepin pelaajana, joo. Niinku ehkä siinä persoonana ja työmoraalin suhteen niinku nää jutut, niin ne niinku tarvii vielä sen seuraavan stepin. Minkälaisia tavoitteita sulla on? Ylipäätään International on se tier 2 skene. Et niinku askel kerrallaan, ettei hyppää suoraan sinne tier 1. Tietenkin haaveillaan sitä majorivoittajasta tier 1 pelaamista ja niitä kaikkia S-tierin eventteja, mitä niitä nyt on. Ja saa mut syttymään, mikä kysymys toi nyt on? Ahaa. No niin, no kyllähän mä nyt ton tiiä. Mikä Joo, meikä aamu Red Bulli, mä aina ajattelen sitä. Kyllä mä aina, ennen kuin mä menen illalla nukkuun, mä mietin, että että huomenna voi ottaa kyllä aamun bulli, että se kyllä voisi olla aika hyvä. Kukaan ei! Mut kun se ei oo sellout, se on faktaa! No mikä saa Ville Vilkmanin turhautuneeksi? No mut saa turhautuneeksi sun jutut, mitkä on mun mielestä tyhmiä. Jolla ei mitään väliä. Anna esimerkki. Siis vaikka heti ne aamukävelyt, mitä silloin heti ekoilla bootcampilla, niin ei mulla ole mitään, niin kuin, miksi me niin tehdään edes niitä. Siis niin kuin, kyllä niistä nyt hyötyä on, niistä herää heti ja aivot toimii heti paremmin ja sun muuta. Kyllä se niin heti sit myöhemmin tajuu, mutta ei sitä siinä niin hetkessä sit. Kyllä me ollaan niin joukkueena kehitetty varmaan eniten siinä, että mä oon sitä mieltä, että miten toiselle puhutaan ja miten toiselle käyttäytyy. Jos olisi niinku sitä, mitä se olisi niinku ollut varmaan silloin, kun me aloitettiin, niin se jengi ei todellakaan olisi pystyssä. Se olisi, niinku, se olisi hajonnut jo. Kukaan ei enää kestäisi toiseen, se olisi ihan hirveä. Se on ihan varma juttu, että jos sitä ei niinku ylipäätään niinku joukkueena muuta, mitä mä veikkaan, että niinku, niin monessa joukkueessa ei tehdä, niin se tulee tiellä siinä tekemisessä niinku ihan 100 varmasti. Mitä Jos kysyttäis sun joukkuekavereilta, että minkälainen on Myltsi, niin mitä ne sanoo? Kusinen Jon. No, huonot puolet olisi ainakin heti disipliini, työmoraali, ekojen hunttiminen. Sitten Juissilta tulisi kans yksi huono puoli, että mä käyn gymillä. Sitä se sanoo mulle päivästä toiseen. Sitten hyviä puolia. No mä tiedän, jotkut sanois ehkä, että mä oon ihan hauska äijä. No kerro sä sun tiimikavereista. Niin kuin mä oon sanonut aiemminkin, niin Heno on tosi rauhallinen, aika jääräpäinen äijä.
Se Paavo on se kyllä äkäinen pelaamaan ja kyllä siitä niinku oppii paljon asioita. Sitten on keskellä istuva Veiti Sirva. Veiti Sirva on aina positiivinen johtaja, muuttunut johtaja. Tuo joukkuetovereita aina ylöspäin. Ei ikinä alaspäin. Se on niin arvostettava puoli siinä, ei mitään järkeä. Juissi, eli Aatami, Jousefi, Alokas Aatami. Aatamilla on ihanat hiukset. Mä tänään sanoin, että mä haluan ne, mutta mä en saa nyt. Ihan törkynen aimi, ei mitään järkeä. Ja se jätkä, mä en taju missä vaiheessa on kräkännyt tossa CS, mutta on niinku... Se yhtäkkiä vaan tietää kaikesta kaiken. George on mahtava lisäys meidän tähän joukkueeseen. Varmasti vaan sitä faktaa, että se näkee vaivaa siihen, että katsoo mun demoa ja sitten ne auttaa mua sen asian suhteen. Ja nämä Vistarilta asiaa. CS2 ei go, Red Bull, terveys. Äiti ja sitten tyttöystävä Ronia. Mä pystyn ottamaan tätä tosissaan. Mä en sanonut tätä just saman lauseen. Mutta ei ollut järjestyksessä, ei sillä mitään väliä. Mä oon Ville Myltsi Viilakkuman. Pelaan ensi akatemiassa rifle-roolia ja mä tykkään juoda Red Bullia. CS, Red Bull. Ja hyvä.